Kerrotaan vähän JavaScriptista ja mikä on tärkeä on objekti. Ja objektihan oli tämä muuttuja, missä voi olla useampi muuttuja yhden objektin tai yhden muuttujan sisällä. Ja puhutaan tämmöisestä kuin key ja value. Eli nimi on tässä tämä key ja value on sitten se arvo, mitä tälle keylle annetaan. Ja toinen voi olla vaikka ikä. Ja tässä käytän sitten kokonaislukua, koska en viite merkkejä tähän laita. Ja seuraavaksi voisi olla vaikka asuinkunta ja Vaasa. Ja sinä voit tehdä vastaavanlaisen. Voit laittaa lisää näitä key-arvoja tai key-value-pareja. Ja tämän jälkeen voi kokeilla, miten tämä toimii. Eli kirjoitan console.log ja jos kirjoitan tähän objekti ja ajan tämän, niin nähdään, että se ainoastaan kirjoittaa, että mikä on se objekti. Mutta jos tähän kirjoitan objekti.nimi ja nimi tulee tuosta, niin se sitten kirjoittaa tämän valuen tuosta. Ja sama ikä ja asuinkunta. Että näin tämä tuli todistetuksi. Ja jos näitä haluaa laittaa saman lauseeseen useamman, niin voi sitten kirjoittaa seuraavalla tavalla. Ja vielä tuon välilyönti, niin siitä tulee vielä parempi. Eli tämä vastaavanlainen harjoitus itse.